Hän on kuten muutkin. Hän on ahkera. Hänellä on paljon kavereita. Hänellä on hieno asunto. Ja vaativia harrastuksia. Hän elää terveellisesti ja käy aina luennoilla. Hän selviää kaikista tenteistä. Hän käy kaikissa juhlissa. Hän tuntee tarpeensa. Mikään ei ällötä häntä. Mikään ei pyörrytä häntä. Eikä mikään saa häntä itkemään. Hän on empaattinen. Hän ei koskaan sairasta. Hän ei koskaan ole väsynyt. Hän ei koskaan epäonnistu. Hän ei koskaan luovuta. Sillä hän toteuttaa suurinta unelmaansa. Hän haluaa vain auttaa ihmisiä. Hän on täydellinen. Hän on lääkiksessä.